hyvä. Onko teillä semmoista levyä, jossa lauletaan tytöstä ja pojasta? Tai menee jotenkin tällä tavalla, että puha, ei ole omia tuo. Ei vaan pitää mennä tuolla tavalla, että diidi mennään kaupunkiin. Se menee näin. Yeah.
Ja taas tänään saksofonia soitti tänään ja soittaa edelleen ja soitti äsken soolon. Tää on jännää. Janne Huttunen! Lempi nimeltään Janne Huttunen, oikealta nimeltään 176-761, jäsen K. Hänen vieressään Barskan soittaja, ei, se on Barska. Menikö oikein? Baritoni saksofoni. Ville Vanma! Oikealta nimeltään 176-761, jäsen K. Ja mistä katsoin oikealla laitimaisena, vaan ei todellakaan vähäpätöisimpänä rosvona, Sei Korteisto Pohjanmaan Purja. Oikealta nimeltään 176-761, jäsen K. Ja sitten tää pahin rosvo, niin kuin Biblia sanoo, on aina miltei keskellä. Tero Lindberg, kultainen trumpetti. Oikealta nimeltään 176-761, jäsen K. Ja taas tiedot, tämä ryhmä on viihdyttänyt meitä koko kesän. Karu Kopla! Ja ylimpänä korkeammalla aina tietysti on kioskinpitäjä, joka on uskaltanut olla tämän koko rundin ajan. Siltä on viety 2 kelloa ja lompakko. Ja tästä erot, one and only, yksi ja ainoa, Laku Lahtinen! Ja pitämättä puheitta, hyvät naiset ja herrat, Kostelo Hautamäki! Paikalla he unelmoin. Poika suutelee, tyttö hyvä ylö, niska ruskea. Ranta nainen kylö, näitä koviksi jo suojaa. Ei sitä nähdä saa kun